Pirityiset ry on vuodesta 1997 lähtien toiminut LEADER-toimintaryhmä, joka kannustaa maaseudun asukkaita kehittämään omaa kotiseutuaan, lisäämään sen viihtyisyyttä sekä synnyttämään uusia työpaikkoja ja yrityksiä. Pirityiset toteutti Kaustisen seutukunnassa vuosina 2007–2013 Kylämaailmassa -ohjelmaa. Viitojan koulun vanhempainyhdistykselle myönnettiin rahoitus Temppurata-hankkeeseen. Hankkeen tuloksista hyötyi koko kyläyhteisö, etenkin nuoret. Toholammin urheilijat uudistavat perinteikkään Lampin lavan keittiön. Vanha keittiö koneineen ja laitteinen uudistettiin täysin hankerahoituksella. Urheiluseura Väki teki talkoilla suurimman osan tästä remontista. Ja tosiaan, että ilman tätä rahoitusta ei olisi urheiluseura pystynyt tekemään mitään. Että jos vain semmoinen kunnostettava kohde on, mihin rahoitusta tarvii, niin ilman muuta piritysten kautta. Toholampilainen fysioterapeutti Miia Salmi kehitti palveluitaan hankerahoituksen avulla. Toholammin fysioterapia on kyseessä ja LEADER-rahoitus tähän minun tyyppisen yritykseen sopii hyvin, koska meillä kuuluu olla välineistöä, on juoksumattoa, erilaisia vetotaljoja, jumppapalloja, tämmöisiä. Rahoituksen hakeminen oli yllättävän helppoa, että sitä monesti pelkää näihin tämmöisiin liittyviä paperisotkuja, mutta mä sain siihen apua ja se meni yllättävän kivuttomasti. Jussin pirtti on ikäihmisille suunnattu kerhopaikka, jossa voidaan kehittää erilaisia toimintoja, joiden avulla saadaan ikäihmiset yhteen. Hankerahan merkitys oli Jussin pirtin toiminnalle ja alueen ikäihmisille merkittävä. Ikäihmisille täytyy järjestää heitä kiinnostavaa toimintaa, että heidät saadaan sieltä kotoa lähtemään tänne. LEADER-rahoitus on ihan keskeinen tekijä siihen, että me on voitu aloittaa tämä toiminta. Että voi sanoa, että ilman sitä niin tätä paikkaa ei varmaan olisikaan. Sykäräisten kylän kokoontumiskeskus uudistettiin investointihankkeella. Hankerahalla kunnostettiin kuntosali ja keittiö. Rakennettiin uusi puuvarasto sekä hankittiin äänentoistolaitteet ja 2 ilmalämpöpumppua. No, harrastusmahdollisuus on parantunut huomattavasti, kun me saatiin kuntosali kuntoon ja sieltä kautta sen käyttöaste on lisääntynyt hurjastikin. Että kyllä rahoitus on ja tukitoimi on ollut erittäin tärkeä tähän hankkeeseen. Että kyllä se tämmöisellä seurallakin rahan hankinta, niin se on vaikea ilman näitä tukitoimia. Ritva Saari perusti ravintolan Lestijärvelle, jossa ei ollut aikaisemmin ruokapalveluita. LEADER-rahoituksella ravintolan keittiön hankittiin pizza- ja grillitoimintaan tarvittavat laitteet. No, tämä tuki on helpottanut tosi paljon. Silloin kun sitä aloitti suunnittelemaan, niin sitten piti miettiä, että mistä pääomaa saa, niin tämä oli yhtenä siinä, että ei tarvinnut ottaa pankista niin paljon lainaa. Vaikka tämä on näin pieni paikkakunta, niin kyllä ihmiset on ottanut hyvin vastaan se, että tykkäävät, että täälläkin on oma baari, missä voi sitten käydä. Ja ruokaa menee tosi hyvin, että sitä ei ollut täällä. Että tämä on ollut vain kesäisin auki ja nyt tämä on sitten ympäri vuoden. Niin. Alueen ainoa säilynyt metsämiesten kämppä sai rahoituksen vanhan osion entisöintiin sekä uuden osan rakentamiseen. Kämppä haluttiin kunnostaa, jotta historiallinen paikka säilyisi sekä vuosittainen käyttöaika ja käyttömahdollisuudet lisääntyisivät. Meidän tarkoituksena on säilyttää tätä metsäperinnettä ja tuottaa koulutus- ja virkistyspalveluita, niin tämä ei palvelu ollenkaan niitä. Niin meillä tuli sitten mieleen, että meidän pitää jotain tehdä ja me sitten tultiin siihen tulokseen, että me ruvetaan ja rakennetaan tämä tähän malliin. Ja toinen mahdollisuus tietysti olisi ollut tämä, niin kuin meillä oli osuuskunnassa puhettakin, että puretaan koko tämä vanha kämppä ja tehdään tälle paikalle uusi. Mutta sitten tämä rahoitus mahdollisti sen, että me alettiin tästä sorvaamaan tämmöistä ja ollaan tyytyväisiä.
Halsuan alueella sijaitseva maatalouskauppa Isokarhu haki käynnistystukea ensimmäisen työntekijän palkkaamiseen. Yksi Isokarhun tavoitteista on kasvaa maan suurimmaksi luomusiementen myyjäksi. Mä uskon, että me on tuotu paljon semmoista, mitä tämmöiset perinteiset maatalouskaupat ei ole tuonut. Eli uusia tuotteita, hintakilpailua. Me ollaan kuitenkin lähellä asiakasta. Ollaan sitten puhelimen päässä, netin päässä tai missä vaan, niin meillä ei asiakasta pompotella. Kotipesän aloittava naisyrittäjä sai hanketukea ravintolan laitehankintoihin. Palveluiden tuottaminen Halsualle on ensiarvoisen tärkeää matkailun kannalta. Ollaan Halsualla ja grillikahvila Kotipesässä. No, uutena yrittäjänä tämä rahoitus on ollut ihan todella tärkeä. Hankerahan kautta sain ihan näitä, että pystyin joitain laitteita hankkimaan. Perholainen huoltoasemayrittäjä Juhani Harju monipuolisti palvelujaan rakentamalla uudet tilat Rengas-hotellille. Hankerahoituksella katettiin hallin rakennustöistä ja kalustamisesta koituvia kuluja. Eli rahoituksen ansiosta koko rakennus ja koko projekti lattiasta kattoa ja maatyöt ja kaikki on ollut mukana siinä. Tämmöistä palvelua ei ole aikaisemmin ollut tässä, että tarpeellinen asia on, että kun asiakaskunta on ihan laajasta laitaan miehiä, naisia, nuoria, vanhoja, että se on ihan tarpeeseen tullut ja kasvaa koko ajan tämä homma. Perhon maaseutuoppilaitos toteutti yhteistyössä alueiden metsästysseurojen kanssa Osuma-hankkeen metsästäjien kouluttamiseen. Hanketta rahoittivat Pirityiset sekä Järviseudulla ja Härmänmaalla toimiva Leader Aisa-pari. Osuma-hanke oli Leader-ryhmien Pirityisten ja Aisa-parin rahoittama hanke. Ja tämä oli suunnattu alueen metsästäjille jopa niin, että se käsitti Keski-Pohjanmaan lisäksi myöskin Järviseudun ja Pohjois-Pohjanmaan aluetta. Se on tietysti lisännyt meidän toimipaikan tunnettavuutta ja sitten myöskin sidosryhmät on aina paikallaan, että niitä on lisää ja tähän meidänkin oppilaitokseen liittyy tämä luonto- ja ympäristöhoitaja ja tämmöinen metsästyspainotteinen riistalinja, niin sillä on ollut ihan huomattava merkitys. Kemoran moottorirata on merkittävä matkailullisesti Vetelille ja koko Jokilaaksolle. Yritys vaihtoi omistajaa viime vuonna ja uusi omistaja sai Pirityisiltä tukea 2 ensimmäisen työntekijän palkkaamiseen. Hanke on tietysti ollut siinä mielessä hyvä, että ollaan oltu kumminkin aloittavana yrittäjänä niin saatu tukea tähän ensimmäisten työntekijöiden palkkaamiseen ja sitä kautta saatu tämmöinen hyvä alku tälle meidän uudelle yritystoiminnalle. Ja no kyllä varmasti matkailumielessä on tosi suuri merkitys, että yhtenä niin kuin tämmöisenä matkailijoiden veturina täällä kävijöitä käy useampi 10 000 vuodessa ja suurin osa heistä majoittuu paikkakunnille ja totta kai käyttää muitakin palveluja, niin varmasti siinä mielessä on tosi suuri merkitys. Vetelin erään investointihankkeessa rakennettiin metsästysmaja lain vaatimien määräysten mukaiseksi. Toisessa hankkeessa rakennettiin ampumaradalle tarvittavat tilat sekä hankittiin koneet ja laitteet laserammuntaradalle. No, tämä on mahdollistunut tietysti Pirityisten hankerahalla, plus sitten tietenkin erittäin runsaalla talakootyöllä, jota meidän metästysseuran jäsenet teki todella pyyteettömästi ja pitkästi, että siitä kuuluu iso kiitos sekä tietysti rahoittajalle että myöskin meidän talakoolaisille. Samalla kun sieltä saatiin tähän rahaan, niin me saatiin aika paljon muitakin yhteistyökumppaneita tähän koko toimintaan. Eli meillä on monet järjestöt, jotka käyttää tätä samaa tilaa, mitä Vetelin erä käyttää. Eli sitä kautta saatiin monille järjestöille ja monille yhdistyksille hyvät toimitilat ja hyvät kokoontumistilat. Meriarit Ky on käsityön alan yritys, joka valmistaa hiekkavalettuja muistomerkkejä. Pirityiset tuki naisyrittäjyyttä kehittämistuella sekä avusti muistomerkkien valmistukseen tarvittavien koneiden hankinnassa. No, hanke mahdollisti malliston luomisen ihan siitä protomalleista lähtien, koevalusarjat, kaiverruskokeilut. Hanketyö vaatii paperityötä ja pitkää pinnaa, mutta kyllä se loppujen lopuksi oli sen arvosta. MTK Veteli rakensi Vetelin Kiviveden rannalle saunamökkiä, joka on kaikkien vuokrattavissa. Perinteisen saunan sijaan rakennettiin mutterin muotoinen kelohonkasauna. Sillä ajateltiin, että
puolen tunnin matkan päässä kaikille veteliläisille olisi semmoinen paikka, mikä olisi irti omasta arjesta, josta saisi erämaa ja Lapin tuntua ja pääsisi äkkiä irti omista oloista ja pystyisi nauttimaan omaan perheen kanssa tai kavereiden kanssa tai työporukan kanssa vapaasta. Pirityisten ideoima eestaas-hanke rahoitti 7 alahanketta, joilla haettiin kumppania Euroopasta. Vetelin musiikin ystävät onnistuivat saamaan hankkeen unkarilaisen kuoron kanssa. Hakijoina olivat Lieder Pirityiset Suomesta ja Lieder Völkyvidek Unkarista. Hanketta olivat toteuttamassa Vetelin mieskuoro, viskurit ja käsityöläiset. Kyllä Suomen ja Unkarin kansojen välillä jonkunlainen side vallitsee ja tapasimme siellä paikallisia kuoroja. Meillä oli kuorofestivaali sunnuntai-päivänä siellä ja me saimme tähän matkaan Pirityiseltä avustusta ja kun tällaisen kuoron matka yleensä on kohtuullisen kallis sekä bussi- että lentomatkaa ja majoitusta, niin ne on kohtuullisen kalliita ja ilman tätä Piritysten kautta saatavaa Lieder-rahoitusta tätä matkaa olisi ollut hyvin vaikea järjestää. Pictural on media-alan yritys, joka perustettiin vuonna 2007 Pirityiset ry:n myöntämällä rahoitustuella. Yritys kehittää ja valmistaa mediapalvelimia. Nykyään yrityksellä on 10 työntekijää ja sen tuotteita myydään ympäri maailmaa. Pienikin rahoitus voi olla merkittävä yrityksen alkuvaiheessa. Meidän päärahoitushan tuli Tekesiltä ja Finnveralta ja siinä puhuttiin merkittävästi isommista summista, mutta tuo Piritysten rahoituksen tärkeä asia on se, että se oli lähellä, helppo ja kevyt byrokratia. Eli Pirityiseltä saatiin apua silloin, kun sitä tarvittiin. Kansantanssistaan tunnettu Kaustisen nuorisoseura kehitti Piritysten avulla uudenlaista toimintaa vauvoista vaareihin. Toiminnan kehittämisen mahdollisti Virta-koordinointihanke. Virta-hankkeella on ollut meidän toiminnan kehittämisen kannalta tärkeä merkitys, koska me ollaan pystytty jatkamaan uutta toimintamuotoa Virta-hankkeen jälkeenkin meidän nuorisoseurassa. Hankerahoitusta on ollut mun mielestä kohtalaisen helppoa hakea ja ainakin tietoa on ollut hyvin saatavilla. Että meitä on informoitu hyvin ja jos on ollut jotain meille juuri sopivaa tulossa, niin sieltä on kyselty Pirityisiltä päin, että oletteko huomanneet, että tämä voisi olla teille sopivaa. Ja sitten lisäksi nettisivut on mun mielestä hyvin selkeät ja sieltä hyvin pystyy saada tietoa. Ravia-hankkeessa tehtiin Ravikeskuksen ja sen alueen kehittämiseksi pitkän tähtäimen suunnitelma. Tavoitteena on entistä vetovoimaisempi ja tunnetumpi ravikeskus. Hanke loi uskoa maalaisradan mahdollisuuksista pärjätä kilpailussa isojen ratojen kanssa. No lähtökohtana oli se, että tämä hevosurheilu ja tapahtumakeskus kehittyisi entisestään. Tämähän on nyt jo sitä, mutta entistä monipuolisemmaksi. Ja että koko henkilöstö ja toimintaympäristö vastaisi sitten niitä ajanmukaisia haasteita, mitä tällainen tapahtumakeskus muillekin toimijoille kuin hevosurheilutoimijoille vaatisi. Keväällä 2011 perustettu Ullavan palvelusosuuskunta avasi Ullavan kirkonkylälle M-Market-lukkarin. Kaupan tarkoituksena on turvata kauppapalvelut kirkonkylän kaupan lopetettua toimintansa. Ensimmäisen työntekijän palkkaaminen mahdollistui rahoituksen avulla. Kyllä, rahoituksen merkitys koko kunnalle on ollut kohtu iso, eli kyllä tässä tätäkin hanketta kun veettiin niin pienellä budjetilla, niin se olisi kumminkin jostakin se raha ollut joutunut ottaa, eli silloin luultavasti olisiko osuuskunnan osakkaat joutunut maksaa enempiä tälle. Eli kyllä tästä on ollut ja nyt kumminkin kun ollaan näinkin pitkällä jo siitä 2011 vuodesta, kun ollaan avattu ovet ja edelleen ollaan pystyssä ja sen verran, että viime tilikauden tulos näyttää positiivista merkkiä, niin ollaan mielestämme onnistuttu hyvin ja hanke on tuonut kumminkin ja lisännyt elinvoimaa kylälle ja koko Ullavalle. Eli nyt tänne kannattaa tulla lapsiperheitteen asumaan, koska täällä on hyvä kauppa ja muut palvelut. Ullavan kirkonkylään rakennettiin hankerahalla hevosten este- ja harjoittelurata sekä koirien agility-kenttä. Molempien hankkeiden takana on aktiivinen kyläyhdistys. Tämmöiset hankkeethan lisää maaseudun ja tämä meidän kylän vetovoimaisuutta. Ja uskon, että
tämä harrastusmahdollisuuksia parantaa reippaasti meillä täällä. Ja lisäksi tämmöinen hanke, niin se lisäsi kylän tämmöistä yhteisöllisyyttä tosi paljon.